Moi! Kurkkaillaan taas Project Uusit Up tuotteiden pariin. Ja näytän ensin nuo, mitkä on loppuneet. Elikkäs Tony Maulin Pocket Bunny. Tää oli sitä moistumista suihketta, eli kosteuttaa. Sitten Essensen Honey Care Moisturizing and Caring Hand Cream. Tää oli tosi riittoisaa. Ja kesti yllättävän pitkään, mutta otin sitten tehokäyttöön tämän, niin sain viimeinkin tämän loppumaan. Vartalovoiteista loppui Avonin Passion Fruit and Peony. Ja tätä ei taida enää olla Avonin valikoimissa, jos en väärin muista. Ja tämänkin saa, kuten näkyy, niin tosi tyhjäksi. Ainoa, että tänne sivulle jäi tämmöisiä pieniä täppiä, mutta ilman leikkaamista tai muutakin, niin tää lähti tosi puhtaaksi tai tyhjäksi. Ja micellivesi loppui mossalta. Sitten noiden tilalle tullut, eli Pocket Bunnyn tilalle otin Mackin Mineralize Charged Water Skin Hydrating Mist. Ja tää on tosiaankin tilattu Stockmannin verkkokaupasta Joensuussa, kun ei Mäkiä myydä. Ja sitä on nyt aloitin, kun tuotetta oli suunnilleen tuossa. Niin kyllä se ehkä parisen milliä on siitä jo laskenut. Ja tästä yllätyn eniten tuosta suihketehosta. Se tulee tosi voimakkaalla paineella. Sitten käsivoiteen tilalle, minullahan on ollut kaksi tässä projektissa muutenkin, mutta lähinnä tuon Essensen tilalle otin toisen Essensen, eli tämä on Super Rich Super Soft Hand Cream, ja tämä taitaa kuulua kakkosmetrin valikoimaan, tollen ihan väärin muista. Sitten vartalovoiteita, niitäkin mulla on kaksi, mutta tätä on nyt käyttänyt eniten. Eli tämäkin Avonin Natural Sailen Almond and Lily of the Valley. Ja tätä löytyy vielä Avonilta myynnistä. Tämä on tänä vuonna tullut sarja. Ja silloin kun aloitin, niin olin tuossa. Ja nyt sitten tuossa kohtaa. Ja sitten micellivetenä on tämä Essensen oma. Mutta tästä voi sanoa sen huonon puolen, että tässä on vaan 50 milliä ja itse olen käyttänyt tätä noin viikon ajan ja tämä on kohta jo loppu. Eli tässä on vaan 50 milliä ja tämä hinta on jotain 2,49 € tai jotain, mutta kumminkin alle 3 €. Ja voin sanoa, että halvemmalla saa enemmän, eli tämä on 50 milliä. Niin melkein tällä Essensen hinnalla saapi Garnierin pullon tai jopa melkein tuota mossaa. Että jos haluatte tätä kokeilla, niin suosittelen kyllä, mutta ihan jatkossa käytössä en tätä käyttäisi, koska näitä menisi varmaan kymmeniä pulloja vuodessa. Koska itsellänikin tosinkin tämä on kestänyt noin viikon ja se on jo näin lopussa. Mutta tosiaankin kun tämä on tyhjä, niin tähän sopii sitten vaikka matkakäyttöön. Matkakokoisena. Ja siinä oli loppuinen tuotteiden tilalle tulleet. Nyt käydään nämä muut. Eli toinen vartalovoide on Avonia Pink Grapefruit and Mint. Tämäkin on yksi niistä uusista tuotesarjoista. Tätä en ole vielä käyttänyt. Olen Almond and Lily of the Valleyta käyttänyt nyt eniten. Sitten Eosin käsirasva. Tämä oli se Cucumber. Ja tuosta kyllä näette, missä sitä, tai missä asti on menossa. Sitten Yves Rocherin Pore System 2-in-1 Cleanser and Exfoliator. Viimeksi oltiin tuossa, niin nyt sitten tuossa kohtaa. Tämä vaahtoaa ihan kivasti tuon kasvuharjan kanssa. Sitten Avon Senses Citrusing Moisturizing After Shower. Eli tätä voi käyttää suihkun jälkeen, mutta miksei myös sitten ihan niin kuin NS normaalistikin. Ja viimeksi ollaan oltu tuolla.
Ja nyt sitten tuossa. Oikeastaan hitusen vielä tuossa alempana. Sitten Essence All About Matte Fixing Compact Powder. Ja tää on vedenkestävä versio. Tässä oli semmonen vesipisaran kuva. Siitä on se kuvio alkanut jo pikkuhiljaa haalistua. Tässä on 9 grammaa, kun siinä normaalissa on muistaakseni 8 grammaa. Sitten Pokemon Tony Moly Putsari. Tätä on vielä varmaan puolet jäljellä. Tästä ei näy ikävä kyllä läpi, mutta suunnilleen ehkä tässä kohtaa. Siellä saattaa olla ilmaa välissä, mutta suunnilleen tuossa kohtaa menossa. Lumenen Bright Now Vitamin C Hyaluronic Essence. Eli tää on tää vanha kuosinen hyaluronitiiviste. Ja viimeksi ollaan ollut tuolla. Ja nyt sitten ollaan jo suht lopussa. Eli tuolla asti. Ja pienenä miinuksena se, että vaikka tätä on tuon verran jäljellä, niin tuo pipettipulloa ei ota enää tuolta mitään. Vaan pitää kallistaa tuota pulloa ja sitten noukkia. Sitten kasvovoiteista käytössä Body Shopin joulukalenterista tulleet päivä- ja yövoide. Ja päivävoide näyttää täältä. Tämäkin on suunnilleen ehkä puolessa välissä. Ja sitten yövoide on kanssa suunnilleen samoissa mitoissa tuon päivävoiteen kanssa. Tämä yövoide on vähän semmoista paksumpaa koostumukseltaan. Sitten tässä on se Lumenen Bright Now, ei Bright Now, mikä sen olikaan. Lumenen Bright Eyes, silmän ympärysvoide. Tähän tulee oikeasti pumppupullossa, mutta siirsi sen tämmöiseen rasiaan. Tämä on ihan mukavasti vielä jäljellä. Riittää varmaan tämän vuoden loppuun asti. Ja sitten aamuisin käytän tätä Body Shopin Elderflower Unperfumed Eye Gelia. Tämä on siis geelimäistä, hajustamaton. Jos et tykkää tuoksullisista tuotteista, niin kannattaa kurkata tämä. Tässä on 15 milliä ja lähinnä siis tosiaankin käytetään aamuisin. Tietääkseni tätä voisi käyttää myös jääkaapin kautta, jos haluaa semmoista vilentävyyttä. Tämä on tosi riittoisaa. Itsellenihän tämä putosi tietenkin lattialle. Niin se vähän kärsi vahinkoja siitä. Mutta tällä kertaa ei olekaan muita tuotteita. Joten nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!